sanotaan, että In Finnish we say olet täyttänyt myös ottaa pyöreitä vuosia. you have grown rolling circle years. Yeah. Olet tullut niin sanotun miehen ikään. You have come to age of man. Mikä minä oon? Omasta puolestani ja For himself Suomen Kuofanien puolesta and with Kuo Army of mitä Finland, lämpimät onnittelut. the most warmest greetings and happy birthdays to you. Ja erikoiseksi And especially tämän eilisen päivän tekee sen, yesterday was especially big Samu, jotka tässä. because Samu is continuing. Alvar Aalto. Alvar Aalto. Alvar Aalto is the famous architect in Finland, in all over the fucking world. Kivet ei mennä pysyä seinässä. Yes, he has designed the house of the building of Finlandia Talo, and the rocks of the building are dropping up out all the time. Ja eilen ne soitti niin hiljaa, että se varmaan Yesterday Kuo was playing so silently that että ne liimaantui kiinni. they were stuck again back. Minä Niin, sitten Alvar Aalto ei varmaan suunnitellut sitä Kuo-konseptia varten. Olisiko käytynyt yes, haudassa? Alvar Aalto didn't design this building for Kuo country. Eli käyty haudassa niin kuin... And so he is yes. Kari said good, better that one. Mr. Alvar Aalto was traveling around in his grave. All the time. Hei, välihuomatus. Between comments. Uskoisin, että me Samu selvitään tästä niin kuin We will manage ilman tulkkiakin. with tulkki, but translator, but I'm still doing this. I have money for this. Joo. Erittäin hyödyllinen kielikylpy kaksikielisenä. Ja very important part of language. Okay. Se alkaa varsinainen osuus. Kun minä olin hyvin nuori. When I was very young, You were very young. young. Yeah. Ukilla isoisä His grandfather oli tohveli nimeltä Reino. had shoes for doing things inside. Reno. They are called Reino. Ja Oikeasti Reino. Yeah. Reino. Yeah. Se näytti, että niitä pitää vain ihmiset, joilla on jalka suurin piirtein jo haudassa. Toinen Yeah, jalka. they are the shoes that they are made for people who are almost in grave. Eli ei ollut kovin niinku muodikasta. No, it was not so very. It was old-fashioned. Mutta tänä päivänä tilanne on toinen. But today the situation is upside down. Kaiken ikäiset suomalaiset pitää reinejä. All kind of- Vauvasta vaariin. All kind of people in Finland are wearing these shoes, even though Ville Valo also. Se on muotikenkä. Joo. It's a fashion Silloin now. aikoinaan malleja oli ja väriä vain Uusia yksi. jakelu. Once upon a time there was only 2 models of this. Mutta tänä päivänä värejä on todella paljon ja malleja Tätä on. myös. Today there's every kind of models of this traditional shoe. Ja siksipä That's why hyvä herra tässä niin fellow. kun olet tullut eilen virallisesti suosittu vanha. Because you are now official old man. Thank you. Päätin He decided. Hei! Alkuperäinen väri ja Joo. alkuperäinen malli. Original color and original model. I'm gonna wear And size 45. Yes, 45, yes. So you can put all your socks in it. I wore them tonight. Can someone open the door? Yeah! Aika iso mies kyllä. Yeah, very big man. On hyvä, että mahtuu kokeillaan. They feel like old friends. Hei, eikä tässä vielä kaikki. And this was not at all. Something is continuing now. Sieltä mitä siellä tarvitaan? Siitä Kävelepä pikkusen näin. Just walk a little bit. Catwalk. Do you want me to look sexy? Yeah. Catwalk thing.
Sack Lake. Dragging shoe! Mistä? Tule takaisin. I'm coming. Come back. I'm coming here. Jatkuu. It's continuing. Okay. Sit down please. Istu, ole hyvä. I'm an Oh. No niin. Ja ilman nestettä onnistutaan. No, without liquid it doesn't work at all. Tiedätkö muuten, Do you know mitä tekee jokainen suomalainen mies raskaan työtekon jälkeen? what every real Finnish man are doing after a hard working week? Tiedätkö? Do you know? Drinking Koskenkorva. Maybe, yeah. Hän menee kauppaan And he's going to shop. nimeltä Alko. Alko is the name of the Systembolaget. Yeah. Alko, sauna. Yes. Ja ostaa sieltä lääkettä. And he is buying medicine. To, because he is so fucking insane and he is so boring and mikä vitsi mä siinä oli? Tired. And there's a wife which is nalkuting all the time. Yeah, jäkä all the time, yeah. Tiedätkö mitä se lääke on? Do you know what is the medicine? Ei Absolut vodka. It's not Absolut vodka, but it is Russian vodka. no Russian vodka. We are in Finland. Perkele Koskenkorva! Yeah, I can try. It's Right. Yeah. Ja nautitaan kylmänä You want to enjoy it in cold tai taskulämpimänä. or when it's warm, like in pocket warm. I like to enjoy it when the cork is off. And now you have to throw this cork away. Yes. Yeah. And then? Yeah. Yeah. Hide it somewhere. Yes. Oh no. Kannattaa etsiä se kyllä. I can try the name of the booze is touch to ear. Koskenkorva. Shit, I'm gonna get drunk tonight.